Freesi on olkainmekko, joka voidaan tehdä puuvillasta, villasta tai silkistä. Koreat värit ovat tyypillisiä. Punainen on suosittu nuorilla naisilla ja paikoin Karjalaa muun muassa hääpukuna. Freesin kuviot voivat olla mitä vain ajan ja paikan mukaisia kankaita, yksivärisiä, ruudullisia tai pienikuvioisia. Suomessa nykytanssiryhmillä yleisin kuvio on pikkukukka ja niin sanottu joensuulaistyyppinen Freesin malli. Karjalassa Freesi oli itse painettu tumman siniseksi ja pienikuvioiseksi kotona kudotuista pellavakankaista. Sarafaanin koristeet osoittavat naisen yhteiskunnallisen aseman ja hänen varallisuutensa. Esimerkiksi kauppiaan vaimon sarafaani saatettiin valmistaa kalliista tuontikankaasta, kuten silkistä, satiinista tai brokandista, joka reunustettiin turkiksin ja koristeltiin kultanapein ja kirjoiltiin kulta- ja hopealangoin. Maaseudun naiset ja alempaan keskiluokkaan kuuluvat naiset käyttivät kotitekoista pellava- tai villakankaista valmistettuja sarafaaneja. Ne koristeltiin varojen mukaan erilaisilla punotuilla tai kudotuilla nauhoilla, kirjomalla ja pitsillä, leveillä vöillä ja punoksilla.